No terve, hän on suurlevan kapteeni täällä ja nyt tähän sikaritestissä on kuupalainen Trojan Coronas Club. Se on tän näköisessä pahvin asiassa ja tää on nyt vähän tämmönen erikoisempi sikari. Katsomme hieman tarkemmin sitä. Tämä on nimittäin kohtalaisen iäkäs, sen voin havaita tuosta. No nythän se näkyy vähän huonosti, mutta voimme silti havaita, että tää on vähän vanhempi tää sinetti. Ja minä nyt en ihan täysin varma ole näiden iästä, mutta jos nyt hirveästi valehtelee, joku viisas voi tarkentaa. Minä muistelisin, että nämä, olikohan tuota mallia niin tuota 2007 ja sitä ennen, tai 2009 ja sitä ennen, mutta siinä on kuitenkin tämmöinen trojalainen ja se on muovipötkössänsä. Tämä on kuullut aikansa näihin edullisimpiin kuubalaisiin, mutta tämä on silti tänä vuonna ihan uutena kaupasta ostettu Las Palmasesta, niin kuin tuosta voimme havaita tämmöistä espanjankielistä tekstiä. Tämä on ulkonäöltään, tämä on tämmöinen valmiiksi leikattu. Ulkonäöltään vastaa aika paljon esimerkiksi näitä Guantanamera ja Belinda Coronas ja nämä. Eli ei mitenkään kummonen, mutta mielenkiintoiseksi tekee sen, että trojalaista ei vissiin oikein hyvin saa enää mistään. Siinä on tommonen aika hienosti kullitettu vyö ja punaista sun muuta. Joten eihän se ota kuin testata. Tuoksu tässä on aika tällainen perussikarimainen. Tää on siis Short Filleria ja muutenkin hyvin edullinen. Nyt en muista tarkalleen, mitähän tää maksoi tää kolmen paketti. Tää oli siellä, tässä ei nyt ole hintaakaan, mutta en varmaan valehtele hirveästi, jos oli noin 5 €. Mutta sitten testaamme sitä. Tähän on tehty helpoksi nyt, kun ei sitä tarvitse porata ensinkään tai leikata. Vedossa on kuitenkin havaittavissa oikein hyvin vastusta, mutta ei suinkaan liikaa. Ulkonäkö ei ole siis mikään siisti, niin kuin ehkä äsken saatettiin jo havaitakin. Vähän tämmönen suonikas ja juovikas, mutta maku voi olla silti hyvä tai sitten ei. Ja nythän me selvitetään se. Syttyy ainakin ja maistuu semmoiselle aika kuivalle. Humissahan ne on tietysti ollut. Tää on ensimmäinen kerta, kun polttelen mitään Troja-sikaria ja oon ajatellut, että kun nää ostin, nää ei oo mitään kummosia sittenkään, mutta vartun jotain ehkä muka hienompaa hetkeä, jolloin raaskin polttaa. Nyt on joulun uuden vuoden välin välipäivät meneillään ja miksei tässä nyt polttelisi vaikka trojalaisen pois. Tän väliin täytyy sanoa, että esimerkiksi jos tietokoneeseen hyökkää trojalainen, niin se saattaa olla joko ikävä asia ja uhka tahi kuva trojalaisesta sikarista, mutta tää ainakin ehtää habanaa. Maku on semmonen, kun tuosta alusta on nyt päästy, niin aika täyteläinen, erittäin mieto, lämpönen, lempeähkö. Mutta ei mun mielestä vielä mitään sellaista erotettavaa. Kyllä tästä tunnistaa, että on leikattu havanalaista, tai ainakin kuubalaista habanasin kyllä lukee, joten Kuubastahan se tulee. No kyllähän nyt totta kai troija tulee joka tapauksessa. Ihan mukava. Tästä voimme havaita tästä paketista, että tää on tuota noin. Itse kun tässä ei ole kyllä mitään viitettäkään siitä, että milloin tää on valmistunut, mutta tuosta sinetistä voi päätellä, että nyt en just muista, olisi vähän pitänyt tehdä taustatutkimusta. Ehkä lisään sen joskus, jos keksin jostain sen tuohon kuvaukseen, mutta olikohan se, että tätä sinettiä ei käytetty enää 2009 jälkeen tai 07 jälkeen. Joku tämmönen, tai sitten minä ihan hanko teille, mutta tänä päivänä ei ainakaan tätä tehdä. Ja tää on tää muovituubikin vihjailee suorastaan halpuudesta harmaata muovia. Mutta tämä on oikein kirjoitettu 100-prosenttinen tapako cubano, eli ei ole paperiteollisuuden tuotetta, niin kuin ei näihin ulkomailla myytäviin kuubalaisiin yleensäkään laiteta. Maku on ihan kiva silti, semmoinen aika paljon Belinda ja tämä Guantanamera-tyyppinen halpis. Mutta jos tämä ei ole niinkään aistikas, niin tämä on ainakin edullinen. Nykypäivänä tämä kyseinen aika mielenkiintoinen ja mukava, harmiton.
Aito kuubalainen silti. Katsotaan tuossa, mihinkä se etenee siitä ja mitä se tarjoaa, mitä se ei tarjoa. Ja palataan astialle jossain vaiheessa, jos on jotain sanottavaa tai vastaavan lopussa. Täällä on nyt roijalainen loppu suoralla, mutta ei aivan vielä lopussa, joten annetaan lopullinen tuomio vähän myöhemmin. Mutta sen verran on sanoa, että on aika hyvä. Tässä ei ole mitään sellaisia erittäin voimakkaita tai muutenkaan kovin hyvin eroteltavia makuja. Mutta tämä ei ärsytä. Tämä ei ole liian vahva. Tämä sopii siis aloittelijoille, jos näitä vaan jostain saa käsinsä. Lisäksi tämä antaa hyvät ja kohtalaisen runsaat savut. Pidän kovin. Mutta katsotaan tuota lopussa, että mikä on se lopullinen tuomio. Mutta nyt vaikuttaa tosi hyvältä. Mutta ei liian hyvältä. Siinähän se vielä savusi tuhkiksen reunalla. Nyt se on jo kourassa. Eikä maistu enää oikein hyvälle. Käy niin kuumana, koska se on niin lyhkänä, mutta tää tarjosi kyllä sikaria koko rahaneesta. Toivottavasti löydät näistä jostain, koska tää on ihan jees. Tää ei aiheuta kovin suuriin tuntemuksiin, mutta varsinkin aloittelijoille sopii. Kanarian matkailijat huomio, etsikää näin. Ostakaa, oltelkaa ja nauttikaa vaikka kuupalibreen kanssa. Ihan hyvä sikari. Heitetään tälle arvosanaksi semmonen 7.20. Tässä ei mitään ihan älyttömän säväyttävää ole, mutta eksotiikasta plussaa ja perushyvästä sikarista plussaa, kuupalaisesta plussaa, ihan jees. Voisi olla vähän maukkaampi, mutta tää on tämmönen.